edestäni jälleen, se minua pelottaa. Minne vie, mihin aikaan, mihin paikkaan, mä vielä joudunkaan. Miksi syksy aina vie? Se on Jon Euloks täällä taas, Jari. Tervetuloa uuneminen pariin. Ja vituttaa. Suoraan sanoisesti vituttaa. Meinasi kesällä sitten striimata. Mut en ainakaan striimata. Koska YouTube. Miksi ne mini rajoittaa mobiilistriimauksella nykyisin? Täytyy saada vähintään 1000 tilaajaa. Niin rikki. Et sais sen niinku striimauksen ominaisuuden. Kyllä mua vituttaa toi. Noin vanha striimaus tapa oli kyllä niinku loisto juttu. Mut ei. Täytyy saatana rajoittaa. Miksi YouTube? Miksi teet mulle tämän? Ei enää jonnet viitti tilata mun YouTube-kanava, et sais sen vähintään 1000 tilaajaa. Ei jonnet viitti tilata kanavaa, et sais se mobiilistriimauks taas. Mä halusin ennen kesää se 1000 tilaaja näyttee. Koska silloin mä ajattelin livestriimata munamarkkinoillakin. Jos mä onnistuisin. Et tilatkaa please kanava. Jaetkaa tämä kanava. Et sais sen. No. Onneksi on pelikanava, millä ja pleikkari, millä pystyn vielä toistaiseksi pelaamaan. Et kyllä mua nyppii toi YouTube. Mä varmaan tiiän syyn, miksi ne sen. No noi, varmaan noi artikla teki. Mä meinasin tehdä kesällä silleen, että tekisin ihan fani käyttäjä YouTube. Et sinne mä tekisin sen munamarkkinan keikka. Nämä vuotis. Et en mä sitä taitakaan, kun ei pysty. Koska tämä YouTube rajoitti se saatana 1000. Jos olisi ollut vähintään miksi just 1000 piti? YouTube on ilkeä, kun se tehdään mulle. Kuin just nyt minä rajoittaa
Juutnusisi poistamaan kaikki mun nimeä tapahtuva tuo laulun kanavalta, koska mä tykkään verkkokameralla striimata. Mä tykkäisin tällä striimata. No, onneksi mä pystyisin eilen vetämään sen laulun, yhden laulun nimen ainakin. Ennen nollasta. Tyhmää juttua. YouTube varmaan sekaisin Artinkla-jutusta. Miksi mä sit pysty pleikkarilla striimaamaan? Miksen tällä... Miksi se piti rajoittaa? Miksi? Sanomahan vaan. Tai kysymähän vaan. Että miksi? YouTube, miksi? Mä halusin sen vanhan jutun takaisin, että pystyisin mobiililaitteella striimaamaan. Et olis katsojat sit tyytyväisiä striimaisin kesällä. Miksi te ette voi tilata mun kanavaa, et saisi se 1000 tilaajaa? Mä muistan sen mietin kaunis päivä, kun aloitin 2014 ekan YouTube-kanavan. Ja heti kun mä loin sinne ensimmäisen videon, niin se meni sai päivässä 100 tilaajaa. Ajatellaan, 100 tilaaja päivässä. Mä halusin nyt tänne sille, että nää, no, niin, nousis yhäkki. Et, ja annettais mulle likeitä. Ja nää vaan. Miksei Artinkala piti mennä läpi? Miksi? Jos toi Artinkala vielä kaatuu, niin toivottavasti toi rajoituskin kaatuu. Et toivottavasti kaatuis. Mä toivoisin, että se direktiivi kaatuis. Että näin. Painakaa vain sitä rohkeasti sitä tilanappia. Että sais tilaa nytten, kun sitä tarvittais. Sitä. Et näin. Juu. Mä en aju mitä mä teisin. Tylsää, kun YouTube on nyt tollanen ihme. Mä oon niin vituttaa nämä YouTube nytten, kun se Karin Artinkla meni läpi. Ja
rajoitus. Nuli. Mun live striimataan laulun kanavalla tänään kello 8. Mutta en pysty kuin rajoitus. Jos te ei nyt ihmettele, mitä mun muut kanavat nimi on. No, Tahvo Koira, Joonas ja Kitara, Jonttu Pläys ja Joonas Laula. Siinä ne mun kanavat on. Mä en nyt ymmärrä, miksi sinne rajoitus tuli. Johtuuko se artikkelasta vai mistä? Jaha. No naapuri ja meidän koira mies, niin en ole sille varma. Mulla on esti niitä mun modeja vähän niitä ikävä. Katsotaan mitä sit tän kuukauden aikana tulee tapahtumaan. Tippuuko se rajoitus sinne, missä ennen oli, että pääsis striimaamaan sitten kesällä, vai mitä? Kaatunko sinne YouTube vai en niin, mitä tulee tapahtumaan jäänyt kuukauden aikana. Mä en tiennyt, että YouTube on suunnitellut tollaste. Nostetaan mä sitä striimausrajaa vähän lähemmäs 1000. Ja mulla on helvetin vai ei saada se 1000. Koska nää nuorisot ei viitti tilata mun kanavaa. Näin. Ja molemmat on narhas. Joo. Joo. Ei ihan mä nyt lopettele tähän näin. Tikka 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 kommentoi tässä omoi.